Ihan vitu hyvä. Yeah. Kiitos näistä vitun hienoista aplodeista. Ne alkoi. Otat sä nyt vittu valokuvia siinä, okei, baby. Anna mennä. On jotain kotiin viemisiä armeijasta. Kaapiovet aukes viime hetkellä, no niin, anna mennä. Eikö oikeesti nyt tää on nyt vittumaista, että sanotaan, että stand-up-koomikko Ilari Haassi tulee lavalle. Te rupeatte taputtamaan. Vittu saman tien kun mä tuun näkyviin, niin... Ja se vittu käy mulle aina. Miettinyt mistä johtuu. Vähän on tämmönen niinku joka äidin toivevävyn näköinen kaveri silleen. Pääsisikö teidän tytär ulos? Ihan vaan vittu juteltas. Jos ei se pääse, niin lähde sinä. Joskus on lähtenyt. Eikö oikeesti vittu, täällä on ulkonäöllä, niin kuin ainoat ihmiset, jotka on mun ystäviä, niin ne on tullimiehet. Ne on silleen, meidän mies. Tänne päin. Sitten on saatanan kohteliaita. Ne pyytää aina pikkusen riisumaan, kumartumaan eteenpäin. Sitten tulee se kuuluisa. Kuulen vieläkin se kumihanska äänen, kun se spandex menee käteen ja sitten tulee se hetki. Mut se vittu niille ei oo huumorintajua. Ei oo, kun ne tekee sen ja sitä, joku niistä muuten vitun hauska leikkii kivisakset paperia siellä. Valokuva ja se, pääsisikö tulliin? Ai että sä oot tällä hetkellä viehättävä et paljasta. Vuoden selvisin ilman. Anyway. No niin, mutta ei tullimiehet oo semmosia. Te ei ymmärrä huumoria, kun ne sanoo sen jälkeen, kun on silleen leikkinyt ne pellin sanoo, no sanotaanko oikein kättäpäivää, niin ei vittu, eivät tajua. Ei. Tai vedetäänkö sormikoukkua, niin. Ei joka tapauksessa hauska olla täällä pitkästi. Te ootte siis, ketkä on ne, jotka lähtee huomenna? Tai usein yli on, milloin ne onkaan? Ette vittu, mä en näe teitä, niin tuo on nyt niin typerä, että mä näin vaan silleen, mitä? Taputtakaa ne, jotka olette. Okei, taputtakaa ne, jotka ei ole. Ei oo varaa huutaa. Ei oo vittu varaa huutaa yhtään. Tää on niin epätoivoinen huuto. Yeah! Me päästään olemaan. Oi vittu. Hävetkää saatana. Nää pääsee pois. Kattokaa ulos mikä ilma. Niillä on vittu sortsit päällä. Te ootte täällä viidessä, ei kun minä pääsen olemaan vielä. Häpee. Nyt on muutama kantahenkilö niin, mutta se on tarkoitus. Niin se on aina. Niin pitää olla. Viimeisillä voimilla Kontiolahti. No niin, anyway, en lähde siihen. Tää on mun viimeinen keikka täällä, niin ihan sama mitä päästän suustani. Niin kuin tekin ootte melkein viimeisiä. No anyway, no mutta. Onks täällä, hei, onks kaikki Pohjois-Karjalasta alun perinkin kotoisin? Hei nyt, ennen kuin, niin nyt jätkät ja... Hei, monta mimmiä täällä muuten on. Taputtakaa kaikki mimmit. Yeah. Eli siis, koska äskeinen ryhmä, mikä tää Dream Dolls, niin se oli siis, vittu se oli vielä, mä katsoin tuolta sitä esityksen, niin se oli hyvä, kun äijät, jotka seisotti tai istutte siellä takarivissä siellä, niin näki, kun te istuitte näin. Siinä vaiheessa, kun rupes mimmit esiintymään, niin
Ja se mikä oli hämäävintä, että mä näen teidän kädet näin, niin yhtäkkiä ne hävis. Kysyn vaan minne. Kysyn vaan minne. Ja just siinä vaiheessa, kun Mimmi rupesi silleen, yeah. Niin tää tulee nyt teille naiset. Yeah. I'm your dream man. Ja sulle myös raavaskaapit. Niin hyvää iltaa Outokumpu. Eikö? Onks täällä Outokummusta ihmisiä? Kaariaho. Hyvä. Hidastaanko tahtia? Ja vaikka pysytte mukana. No anyway. Enolaista tällä hetkellä meitä ei ole huomattu. Eikö jätkät ottaa videokameran kanssa? Älkää ottako ihan oikeesti. Älkää ottako, jos saan pyytää. Näkisitte tai... Niin, siinä vähän pyydät. Vääpelipaikalle, käsky, vitut kuvaatte. Älkää kuvatko ihan oikeesti. Mä näen ne teidän punaiset valot, jotka siellä on. Nyt yksi yritti piilottaa. Jos minä täältä. Eikö oikeesti? Älä kuvaa. Kauan. Sä et tajua tätä. Mikä sun nimi on?